Erittäin hyvää huomenta kaikille. Lähdettiin marraskuun puoliväliä ja lähdettiin latvalintujahtiin. Ja tällä kertaa sää on tämmönen hieman tuuleksiva, eli semmonen 3-4 metriä sekunnissa oleva tuuli puhaltelee tuossa taustalla. Ja lämpötila on siinä nollan korvilla, eli ihan makimoilleen tähän hommaan. Ja eikä siinä tässä heti alkuun pitää sanoa, että tuleviin pätkiin kuvalaatu saattaa olla vähän heikohko. Nimittäin tuo yksi kamera purki akkuunsa tuossa yöaikana ja joudutaan käyttämään noissa lintupätkissä puhelimen kameraa, niin tällä kertaa mennään sillä, mutta eikä siinä, niin lähdetään katsomaan, miten päivä lähti käyntiin. No niin, ensimmäiset 2 kilometriä kävelty ja tultiin tähän aukon reunaan ja tuossa hyvännäköisen istumapuita tuossa selän takana, niin jäähän tähän vähäksi aikaa kytistelemään, jos siitä joku teeri hyvälle hollille sattuisi tulemaan. Ja tässä huomasin myös se, että tämmöisellä latvalintuhommissa, niin tuossa etupuolella olisi hyvä joku semmonen normi kiikari olla, mistä voisi katella vähän noita teeriä, niin ei tarvitsisi tuota pyssyä koko ajan tuolta selästä kaivaa. Niin jäähän tässä vähäksi aikaa odottelemaan, niin katsotaan miten käy. No niin, tuossa 2 teertä lenti ylite ja toinen jäi tuo hyvälle hollille, niin tarkistetaan etteisyysmittarilla matka ja ruvetaan kokeilemaan miten käy. Pikkusen tuo tuuli häirittävä, ei nyt lähelle pitäisi mitään vaikutusta olla, niin lähdetään kokeilemaan miten käy. Tää 18 metriä, eli ei paha. Laitetaan kokeilemaan. Lähdään mittaan, sehän tuli tontti. Lähdetään kahtomaan. Minkälainen teeri sitä löytyy? No niin, teeri löytyi tällä kertaa tuosta puun alta, mihin ammuttiinkin. Ja siinä on poika teeri kyseessä. Ja jatketaan päivää sillä lailla, että lähdetään vielä jatkamaan tuossa aukkoa jäljellä, niin kahtelemaan löytyisikö vielä toista teertä
hollille ja jos ei löydy, niin käydään sitten myöhemmin läpi tota aseettomilla tällä kertaa teerivuodessa. Pysyhän vielä mukana, niin jatketaan harjoituksessa. Joo, eli yksi teerihän sieltä alas saatti puotettua ja semmoisen 5-10 linnutokkeen nähti useita tänä päivänä. Ja semmoisen läheltä piti tilanteita oli monia, mutta ei keretty ihan ammuntavalmiutta ja kamerata keritty viritellä siihen kohtaan. Ja yksi teeri on hyvä ja oikein tyytyväinen siihen. Ja tosiaan niin kuin tuossa aiemmin mainihin, niin tällä kertaa on käytössä tämmönen Remingtonin 308 kaliberi ja tosiaan tälle kautta niin saatiin uutta päivitystä tähän, että tähän mennessä on yleensä pitkää 5-7 käyttänyt ja on tykännyt sen sitä herkästä liipasimesta, että tässä on vähän tämmönen jäykempi, niin pitää olla hyvää tukia, jos mennään tuonne yli 200 metrin ampoon, niin ruvetaan seuraavaksi kahtomaan, että minkälainen ase on kyseessä. No niin, eli lähdetään liikkeelle vaikka tästä kiikarista, eli tosiaan me optan Optica 6 sarja oleva kiikari ja tosiaan suurennus on 3-18 ja 50 etulinssillä. Ja erikoista tässä on se, että tässä on se niin kutsuttu Dicrotecin ristikko, eli sivutolopat ja tuo keskipiste niin vaihtelee vihreän ja punaisen välillä. Hakkee semmoista parasta kontrastia siihen ja taustaolosuhteiden mukaan. Ja jos vertaa vaikka, mikä mulla on 5-7 se Meoptan vanhempaa mallia oleva Meo Pro, kiikari samalla suurennuksella, niin tässä on 30 tuo runkoputki ja siinä vanhemmassa on sitten ihan tuumanen. Ja jos verrattuna tätä siihen valaisuominaisuuksilta, niin ehdottomasti tämä on valoisampi ja parempi tämä etäisyys tässä, että ei ole niin tarkkaan katsottava silmällä. Ja alkukokemuksien mukaan tosi hyvää ja itse on kyllä tykännyt tässä pyssyssä oikein niin hyvin. Seuraavaksi mennään sitten tuohon äänenvaimennin puolelle. Eli piipun päästä meillä löytyy Aseutran Radien alumiininen äänenvaimennin. Ja Radienia löytyy 3 eri värivaihtoehossa ja on mustaa, wolframia ja oranssia. Ja meillä on valkeutta tuommoinen musta väriltä oleva äänenvaimennin. Ja Radien tosiaan vähentää melua noin 30 desibeliä, vähän pyssystä riippuen. Ja painoa löytyy semmoinen vajaa 300 rammaa, eli ei mikään tosissaan painava äänenvaimen. Itse on kyllä tykännyt kovasti, eli heti kun vaimentimen saa paikalleen, niin rekkyyli saattiin vähemmäksi ja samalla melutasoa, niin oikein niin hyvä homma. Ja lisää tietoa niin kuin kaikista näistä tuotteista niin löytyy tuolta videon alta olevasta kuvauksesta, niin laitetaan sinne linkkiä kaikista näistä tuotteista, niin voi sieltä käydä kahtomassa lisää. Sitten meillä tässä seuraavaksi on Oulun työstökeskukselta olevat pipoodit. Ja nämä pipoodit on tosi monipuoliset käyttää. Eli pyssyn saadaan tämmönen adapteri laitettua paikalleen. Ja niitä saa myös erikseen ostettua eri asioiden tarvittaessa. Ja tosiaan nopeasti saadaan irti pyssystä nämä jalat. Esimerkiksi kuljetuksen ajaksi. Ja nämä jalat on tosiaan keinuvaa mallia. Ja lisäksi säätöä saadaan säijettyä sivuttaisuunnalla olevalla kallistuksella. Ja jalakossa on tosi monipuolinen säätövara. Ja lisäksi saadaan ostettua tarvittaessa tämmönen niin sanottu jatkokappale tähän. Eli kierteellä laitetaan vain pyöritetään kiinni tuohon jalan päähän, niin saadaan lisää pituutta siitä. Ja sitten lisäksi tässä on tämmönen monobody-valaamius, eli adapteri saadaan siihen laitettua. Ja sitten semmonen luminaru, eli esimerkiksi talavipyynnissä, latvalintujahissa tai sitten vaikka jossain nevaalla laitetaan tuo luminaru tuonne jalakojen väliin ja estetään sillä se, että ei koko pyssy humpsaha sinne suohon. Mutta kaiken kaikkiaan niin tosi monikäyttöinen ja monipuolinen saadaan säijettyä ampua paikka halutunlaiseksi. Sitten meillä viimeisenä on tässä tämmönen 3HKR Light Harness asehihna, eli asehihna sisältää valjas- ja turvahihna ominaisuudet. Ja tälle ensikokemuksien perusteella niin tosi monipuoliset säätövarat, eli varmasti löytyy mieleiset säädöt. Ja tosiaan kyseessä on tämmönen raskampi pyssy, eli on äänenvaimeninta, kiikaria ja pipoodia, niin tämä valjasominaisuus on tosi hyvä homma, eli saadaan molemmille puolelle hartioita sitä painoa jaettua, eikä painaa vain yhtä puolta ja
sitä kautta niin on mukavampi kulkea tulla metässä pitkiäkin päiviä. No niin, nyt saatiin tämä pyssykin tässä esiteltyä ja ilta alkaa painaa pikkuhiljaa päälle tässä. Ja kameritten kanssa oli tänään vähän problematiikkaa, niin joudutaan pitämään tämä video vähän tavallista lyhyempänä. Ja jos vaan mahdollista, niin koitetaan tehdä yksi teeripätkä ainakin vielä tälle syksyä ja keskitytte sitten itse metästykseen ja tehdä siitä vähän pitempää pätkää. Ja mutta se enempää jaarittelematta, niin jos tykkäsit videosta, niin painahan peukkua ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistähän tilaukseen. Ja eikä siinä, me jatketaan sitten ensi videon parissa. Se on moro!